Hyvää iltapäivää kaikille. Minun nimeni on Eija Luoto ja tässä on kollegani Salla Sainio. Hyvää iltapäivää. Me tulemme Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen asiakkuus- ja vaikuttavuusyksiköstä ja meillä on ilo kertoa teille nyt viime syksynä tehdyn lähes koko maan kattaneen neuvolakyselyn tuloksia ja miten niitä tuloksia voidaan käyttää työkaluna teidän toiminnan kehittämiseen. Varmaan tunnistattekin ihan tutun kuvan. Tämä oli siinä materiaalissa, jota lähetettiin sinne teille neuvoloihin. Ja ensin avaan vähän teille lyhyesti sitä, että mitä nämä kansalliset asiakaspalautekyselyt ovat. Niiden tavoitteena on ollut luoda säännöllisesti toteutettava, tai meillä on ollut tavoitteena luoda säännöllisesti toteutettavat asiakaspalautekyselyt koko sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Ne on tehty yhteistyössä teidän palvelutuottajien, teidän ammattilaisten kanssa. Ja ajatus on, että ne toteutetaan 2 vuoden välein, aina parillisina vuosina syksyisin. Ja ajatus on ollut, että luodaan yhtenäiset mittarit, joka mahdollistaa eri toimialojen tulosten vertailun keskenään. Ja sitten se on entistä helpompi toiminnan kehittämisen työkalu. Nyt ensisijaisesti näihin kansallisiin kyselyihin on osallistuneet äitiys- ja lastenneuvola-asiakkaat, viime syksynä jo osittain myös hammashuollon asiakkaat ja tulevana syksynä, siis vuonna 2016, myöskin terveyskeskusten asiakkaat. Ja ajatus on, että asiakkaat vastaa niihin, kun ovat käyneet teillä ensin vastaanotolla ja saaneet teiltä ohjeistuksen ja ehkä vinkinkin, että meillä on tämmöinen asiakaspalautekysely meneillään, niin omilla päätelaitteillaan pääsääntöisesti sähköisesti, mutta niin kuin varmaan muistatte viime vuodesta, niin me oltiin varauduttu myös siihen, että kaikki eivät halua vastata sähköisesti. Meillä oli niitä paperilomakkeita, joita sai tulosta ja niin tulee olemaan myös jatkossa. Jokaisesta kyselystä on erikseen laadittu myös oma paperilomakke. Mutta ajatus on, että tämä kysely on helppo vastata sähköisesti omalla mobiililaitteella. Viime syksynä kävi näin. Meillä oli todella hyvä peitto tälle kyselylle. Lähes kaikki Suomen kunnat osallistuivat. Ja kun minulla oli ilo vierailla kuukausi sitten Ahvenanmaalla, niin ne lupasivat siellä, tai oikeastaan kysyikin siellä, että meidänkin 16 kuntaa haluaa tulla sitten syksyllä 2016 mukaan. Eli 287 kuntaa osallistui vuosi sitten ja hurjasti saatiin vastauksia. Ole hyvä. Hyvä. Sitten mennään näihin tuloksiin lyhyesti. Eli hirveän hyvät tuloksethan sieltä tuli. Sitä me osattiin odottaa ennakkoonkin. Me tiedettiin aikaisemmista mittauksista, että neuvoloiden työhön ollaan pääsääntöisesti hyvin tyytyväisiä. Mutta asteikolla 1-5, jossa 5 on erinomainen, niin siellä liikuttiin täällä 4 ja 5 välillä lähes kysymyksessä kuin kysymyksessä. Mitä oli sitten erityisesti vahvuuksia teidän työssänne? Ihan nousi ylös tämä hyvä vuorovaikutus terveydenhoitajan ja perheen välillä, erityisesti terveydenhoitajan ja lapsen välillä, sai erittäin hyvää kiitosta. Tämä keskiarvo on siis valtakunnallinen tässä, ja vaihteluväli on terveyskeskusvaihteluväli, eli ei neuvolakohtainen vaihteluväli koko maassa, vaan terveyskeskuksen vaihteluväli. Henkilökunnan ajan riittävyys terveydenhoitajan vastaanotolla saa kiitosta. Eli juuri se asia, että ne vastaanotot on riittävän pitkiä, jotta pääsee keskustelemaan kaikki asiat ja ei ole semmoista kiireen tuntua. Palvelusaaminen omalla äidinkielellä sai hyvän arvosanan ja avoimista palautteista niin tuli erityisesti terveydenhoitajien ihan huikea osaaminen. Se nousi sieltä siis niin monissa vastauksissa. Me saatiin lähes 9000 kommenttia siihen avoimeen kysymykseen. Myös pitkä vastaanottoaika sai myös avoimissa kiitosta, omin sanoin kerrottuna, ja sellainen joustavuus. Minulla on nyt muutamia esimerkkejä nostettu sieltä avoimista teksteistä niin kuin ihan asiakkaan suulla, jotka mä haluan täältä lukea. Eli tästä terveydenhoitajan osaamisesta ja pitkästä vastaanottoajasta oli tällainen yksi kommentti. En osannut odottaa, että käynnistä tuli niin myönteinen ja ihana kokemus niin lapselle kuin äidillekin. Yhteistyö ja vuorovaikutus lapsen ja terveydenhoitajan kanssa oli erityisen sujuvaa.
Tehtävät ja mittaukset onnistuivat kaksin ilman äidin läsnäoloa. Lapsi ei olisi halunnut lähteä terveydenhoitajan luota millään pois. Oli niin kivaa. Aivan mahtavaa, että käyntiin oli varattu niin paljon aikaa. Ihanaa, että sai rauhassa jutella lapsen asioista kiireettömässä ympäristössä. Sitten joustavuudesta sanottiin näin, että koko perhe, myös molemmat vanhemmat, saimme influenssarokotuksen samalla kerralla. Ja toinen kommentti oli, olemme kaksikielisiä, henkilökunta ei odotetusti puhu toista kotikieltämme, mutta olemme saaneet erittäin hyvää englanninkielistä palvelua, jota ei ole tarvinnut erikseen pyytää. Mitä oli sitten kehittämistä? Oheispalvelujen tarjonta tarkoittaa sitä, että miten hyvin asiakas koki, että jos oli tarvetta jonkun muun kuin neuvolan antamaan palveluun, niin miten niihin ohjattiin, miten niistä kerrottiin, kuinka joustavasti se tapahtui. Toinen asia, mihin toivottiin parannusta, oli tavoitettavuuteen. Ja tästä tuli aika paljon avoimiakin kommentteja. Eli ei saa kiinni sitä omaa tuttua terveydenhoitajaa silloin, kun häntä tarvitsee, tai ei saa kiinni ollenkaan, tai puhelinaika on täynnä. Sähköistä asiointia toivottiin. Me kysyttiin sitä sillä tavalla, että jos teidän alueellanne on käytössä sähköistä asiointia neuvolapalveluissa, oletteko siihen tyytyväisiä? Ja me oletamme, että tähän vastaajien perusteella siihen vastasi myös sellaiset, joilla ei varmastikaan ole sähköistä asiointia käytössä, koska lähes kaikki haluaisi tähän jotakin sanoa. Ja keskiarvo jäi aika alhaiseksi ja avoimiskommenteissa oli sellaisia, että ei meillä ole mitään, me haluttaisiin niitä. Eli koettiin erittäin tärkeäksi, että sähköistä asiointia kehitetään nimenomaan tähän neuvolatoimintaan. Ja tuli kommentteja, että sähköinen asiointi ei ole ajanvarausta, vaan ihan oikeita asiointi, vuorovaikutteisia asiointipalveluja. Avoimista palautteista jatkuvuus nousi isoksi ongelmaksi, eli henkilökunnan vaihtuvuus niin kuin käyntikerroilla. Imetysohjauksesta tuli aika paljon palautetta, ja sitten tämä tavoitettavuus oli täällä avoimissa myös yksi selkeä kipukohta. Minulla on näistä kehittämiskohteista myös kommentteja. Eli jatkuvuudesta. Jokaisena kertana neuvolassa 1,5 vuoden aikana on ollut eri neuvolatäti. En viitsi avautua tai kertoa henkilökohtaisia asioita ventovieraalle ihmiselle lyhyessä ajassa. Jos tilanteeni olisi vaikea, niin en saisi apua neuvolasta. Tavoitettavuudesta. Takaisinsoittojärjestelmä toimii kiireettömissä tilanteissa, mutta jos puhelinneuvontaa haluaisi saman päivän aikana, se ei ole käytännössä onnistunut. Ja imetysohjauksesta. Imetysohjaus puutteellista ja imetykseen suhtauduttiin vähätellen. Imetyssuosituksia ei noudatettu, sillä oma terveydenhoitajani sanoi lapsen 8-kuukautis neuvolassa, että imetys meidänkin kohdalla on nyt sitten varmaan loppu. Suositus ohjeistaa kuitenkin vähintään vuoden imetykseen. Eli täällähän oli esitys tästä näistä uusista suosituksista, ja nyt mä odotan tosi innokkaasti, että miten meillä 2016 kyselyssä näkyy tämä asia niissä avoimissa kommenteissa eritoten. Mikä ei vaikuttanut, niin vastaajan ikä tai koulutus. Eikä myöskään äidin kieli. Eli meillä oli jonkun verran maahanmuuttajavastaajia. He olivat aivan yhtä tyytyväisiä niihin palveluihin kuin muutkin. Ja ainoastaan äidinkielikysymykseen he tietenkin vastasivat, että he eivät olleet saaneet apua äidinkielellä, mutta ei he sitä tietenkään aina osanneet odottaakaan. Mitä meille THL:n opittavaa lyhyesti siitä? Eli seuraava kyselyhän on siis vuoden kuluttua. Päästään silloin vertaamaan 2 vuoden välistä muutosta, mahdollista muutosta ensimmäistä kertaa tällä samalla lomakkeella mitattuna. Mahdollisimman yksiselitteinen ohjeistus, eli tullaan vielä ohjaamaan niin kuin yhteyshenkilölle niin kuin sitä, että miten voitaisiin niin kuin saada se teille mahdollisimman helpoksi. Ja meille tarvii varata ehkä enemmän resursseja niihin kysymyksiin, mitä tulee. Motivointia ja kannustusta, koska on tärkeää saada vastausprosentti nousemaan. Eli nyt meillä oli noin 11-12 000 vastausta koko maasta, ja kun sen jakaa neuvoloiden määrällä, niin siitä ymmärtää, että siellä saattaa olla neuvoloita, joista on alle 10 vastausta. Siellä oli joitakin neuvoloita, joista oli useita 10 vastauksia, mutta sitä täytyisi meidän vielä pystyä niin kuin parantamaan. Mennään hyötyihin ja Eija jatkaa.
Eli me toivotaan, että tästä on teille hyvä työkalu jatkossa oman toiminnan kehittämiseen. Me ajatellaan näin, että tämä taatusti säästää teidän omia resursseja, kun me pyritään tässä yhteistyössä teidän kanssa tekemään tämä mahdollisimman jouhevaksi ja teitä hyödyttäväksi. Ja toivotaan myös, että te käytätte näitä kyselyitä näiden kansallisten kyselyiden välisinä taukoina, jos haluatte vaikka vuosittain seurata omaa työtänne ja teette jotain toimenpiteitä, joille haluatte palautetta, niin se on mahdollista. Näistä kysymyksistä 11 ensimmäistä on siis sama sanaista kaikkien näiden kyselyiden kesken, hammaskyselyssä ja terveyskeskuskyselyssä. Ja ne kaikki 11 kysymystä siirretään myös sinne uudistettuun palveluvaakaan, josta meillä on ollut tuolla juttua esillä, niin nähtäväksi kaikkien kansalaistenkin katseltavaksi. Ja sitten jokaisessa kyselyssä on ne omat alankohtaiset spesifit kysymykset. Tämmöisellä laajuudella me halutaan niitä esittää, niitä tuloksia, että näette katsella eri tahoilla niitä. Ja niin kuin huomasitte, niistä tuli kuntiin silloin semmoisissa kuutioissa tämä tulokset. Me toivotaan, että niitä kuutioita pystytään yhteistyössä kehittämään entistä toimivimmiksi, että ne helpottaa teitä. Teillä on joka kunnassa nimetty oma yhteyshenkilö, jota yritetään pitää ajan tasalla, mutta myös meihin saa suoraan olla yhteydessä. Nyt se on helpompaa, kun on kasvot tullut tutuksi. Ja tosissaan siellä palveluvaassa ne tulee jatkossa olemaan. Käykää kurkkimassa, että onko teidän neuvoloiden palveluvaassa teidän neuvoloiden yhteystiedot oikein. Jos ei ole, niin nyt on hyvä hetki niitä päivittää ajan tasalle. Koska sinne kansalaiset rupeaa sitten vuoden alusta käymään, niin ne näkee myöskin, että se on mukava, että siellä on kaikki täsmälleen oikein. Ja ajatus on tosissaan tuottaa vertailukelpoista, säännöllisesti mitattua palautetietoa koko maasta. Ja asiakkaille mahdollisuus antaa palautetta koko maassa yhtenäisellä tavalla, niin että sitä voidaan vertailla eri toimialojen kesken ja toimipisteiden kesken. Oppia toisiltamme, mitähän naapurikunnassa on tehty eri lailla, kun ne sai tollaiset tulokset, ja sillä lailla kehittää omaa palvelua. Onko teillä kysymyksiä? Mikrofonia sinne. Kiitos esityksestä. Olisin halunnut kysyä, kun tämä vaihteluvälihän on erittäin pieni näissä. Pääkaupunkiseudullakin niin meillä oli eri kunnissa neuvoloiden vaihteluväli, muistaakseni 4.5-4.7 tai jotakin. Ja niissä kysymyksissä todellakaan ei ole paljon sitä vaihteluväliä, että tätä varmaan kannattaisi vähän kehittää vielä tätä kyselyä. Ja siksi toiseksi halusin kysyä, että niitä avoimia vastauksia, että niistä olisi tässä tilanteessa varmaan erittäin paljon kunnissa hyötyä, että mulle ei ainakaan tietoa, että olemmeko saaneet niitä, tai mulle ei ainakaan saakka ei ole tullut. Joo, vaikeus on kehittää mittaria tähän työhön sellaista, että saadaan vaihtelua, havaittiin se sama asia. Mutta tietysti kun tämmöinen mittari on nyt tehty, niin kovin suuriin remontteihin me ei lähdet lähivuosina. Mutta jos teillä on joku kysymys, joka teidän mielestänne selkeästi puuttuu sieltä mittarista, tai tulee uusi asia, joka on keskeinen tässä neuvolan työssä seurata myös asiakkaiden mielipidettä, niin olkaa yhteydessä, koska aina sinne voi jonkun kysymyksen lisätä ja jonkun pudottaa matkan varrella pois, jotta saataisiin sellaisia kohtia juuri, jotka on niin kuin niitä, joissa olisi vielä sitä kehitettävää, parannettavaa, niin näkyviin. Avoimet on lähetetty yhteyshenkilöille kyllä keväällä sen koko oman niin kuin terveyskeskuksen. Ja nyt kannattaa olla sen yhteyshenkilön yhteydessä, että se on mennyt semmoisena könttänä, että hän voi sitä sitten tietysti jakaa niin kuin asemittain niitä avoimia, mutta me lähetettiin ne nyt niitä yhteyshenkilöiden kautta sitten heille työstettäväksi. No niin, kiitokset Eija ja Salla ja sitten Ruposen Arjalle kysymyksestä, kommentoinnista. Siirrymme seuraavaan.